Ei, jos se jätti muuten nyt tulee. Jaju! Se on näin, että hyvästi sulla. Se on 10 sekuntia, niin toi kuolee, mutta se 10 sekkaa ei saisi tulla tänne. Vittu. Crazy Arena Battle. Voisit se toistaa ton veskasen? Että Crazy Arena Battle. Wow, Crazy Finland Gamer. Yli puolet vihollisista kävelee suoraan kuolemaan. Tän piti olla ambushi. Aina voima saa hakkaamalla vaimoaan. Juu. Juu. Vaimoja hakataan. Mä oon vittu hyvä pelaan Battlefieldia. Nyt loottia. Nyt älä lagaa. Tää peli lagaa. Creeperi juoksee. Kissa hakkaa Creeperi. Kato. Ei vittu, kissa tappo Creeperi. Kova äijä. Oho! Panon yhtä nappia. Varmaan muutama soki gaming. Vedän vaan sano sitten. Joo. Sä oot vielä varmaan toveriksi. Juu. Alright. Okei, en oo enää. Aivan niin. Saatana! Mä skippaan tän huoneen. Jos mä vittu pääsen. Tää on helppo skippi mulle. Miten vittu mä spawnasin tänne? Mä en tiedä. Mitä helvettiä? Vituttaa. Mä kuolen! En kuole! Mitä vittu mä en kuole? Miten vitussa mä en kuollu? Tai mitä? Mä kuolen, jos ei toi portti kohta aukee, vittu. Tää portti on muhun ja revo. Totta. Nyt on vähän kiire. Okei, mä ehdin kuolla varmaan. Nyt ylös ja vauhella! Respasin sitten tonne kuolla, no ei, ihan. Ohohohoho! 1600 HP jäljellä, vittu. Syökää pa... Artifact cooldown lisäksi. Plus toi toinen. Näetkö missä mun dynamiitti on? Oho, mitä helvettiä? Joo. Onko se tarkoituksella? Onko se sen takia, että sulla on toi ase kädessä? Ei. Kyllä ne on tullut mun pään päälle ennen. Siisti. Häh? Oi jumalauta, Jukka! Ihan vittuu tommoset täällä. Illusion eri vaan vittu matkista ulos. Täällä on oselotteja täällä. Joo. Ne ei kai hyökkää. Ei, mutta otetaan ne silti. Kyllä, saa XP:tä niissäkin. Mihin vittu on mennyt? Mitä? Missä ne on? No täällä talon sisällä. Ei. Mitä? Ei mitään haikaa. Kyllä on kaksi kappaletta. Ai! Ai! Aha. No niin. Okei. Ui vittu, ei pidä. Oo, oh, mitä vittua mä skippasin? Ohoho, näit sä? Joo. Hei vittu. Ne kemit vittu. Mitä helvetti kartta? Tuo kuvakulma.
Oh. Ei saanut, niin se oli sitten justiinsa juun ja jetsulleen. Niin tota, nyt sitten kuusi tasoa uudestaan, että saan ensin bla... näin. Mä muokus. Mä menin tähän kirjahyllysaarelle, mutta ei tässä ole mitään hyötyä tässä paikassa. Näitä on ihan vitusti. Ah, terve. Mutta ainakin mä tiedän, kun painetaan nappia. No niin. Yes. Kuulet sä tää ääni? Ei. Tarvii. Saatana. Oho, mitäs vittua tossa? No joo, mä oikein osaan ehdottaa silleen mitään, että